Joo niin, sunnuntai-iltapäivää. Täällä on aika sekaisin nyt täällä sunnuntai, kun niitä saatanan kelloja siirreltiin tunti eteenpäin. Täällä on vähän sekaisin nämä päivät tai aika täällä ja kun niitä saatanan kelloja siirreltiin ja tällaista. Viikonloppu meni ihan näppärästi. Au! Oi, oi, oi. Tossa mä rupesin kattoa tota Ketonen ja Myllyrinne DVD:tä rupesin taas pitkästä aikaa katsoa tää ykkös DVD:tä tai ykköskauden osaa. Sitten mä tein itselle safkaa ja laitoin lautasellisen makaronia. Tähän tein valmiiksi makaronia ja tällaista ja sitten mun ottaa salaattia ja kaksi leipää tässä juustolla ja tämmöstä krapulamättöä tehtiin ja juustoa mä laitoin tuonne jo pohjalle juustoa ja vähän sipuliakin joukkoon pistin ja lihaliimit uutin ja suolaa ja tämmöstä safkaa tehtiin tällä kertaa ja kyllä tää toimii krapulaan ja tossa eilen kun tuntui ettei niinku viina maistu, mutta sitten kun ilta eteni niin kyllä alkoi sitten viina maistuunkin ja tommosta ja mä muistan mitä se kello oli kun menin nukkumaan ja kattelin semmosen suomalaisen pätkän kun ihmemies. Joo. Ei mikään sarja ihmemies, Mr. MacGyver, vaan suomalainen ihmemies. Semmonen elokuva kuin ihmemies. Ja suomalainen elokuva, ihan hyvä. Sen mä sain katsottua ja nyt mä sammuinkin, ei muista sen jälkeen mitään, mä sain sen katsottua ja tällaista ja kyllä se tästä, että mä tässä yritän safkata ja kaverit lähti tässä tunti sitten ja meno oli kova, hauskaa oli ja kyllä se viikonloppu tästä näiden makaronien ja tän salatin kanssa menee hyvin tää sunnuntai-ilta tästä sitten ja ei muuta kuin näihin makaronisiin, salattimaisiin tunnelmiin täältä, tähän.